Tervepä terve, ja tänään pelataan semmoista demoa kuin nimeltään Test Drive Ultimate. Ja tämä on siis demo, niin kuin äsken sanoin, jos ette äsken tajunneet mitä sanoin. Mä oon pelannut tätä vähän aikaa. Joten oottakaas, mä pistän vähäksi aikaa pausalle. No niin, takaisin täällä. Eli, no niin, sitten tälleen. Joo, mä en jaksa katsoa tuota. Ja tässä on Handbrake. Make reverse. Accelerate. Camera. Steering wheel. Windows. Map. GPS. Okei. Okay. Täällä on jotain mun kavereita. Taas mulla on mies. Joo, mies on. Täällä on Ferrari, Fordi, Asenti, mikä tässä on Kawasakin moottoripyörä. Ja tää on sellainen pieni alue, missä liikkuu. Ja mä otan Fordin. Saattaa tulla vähän pitkäksi, koska kamera. Mikä oli? No niin. Taas on ihan hyvä peli. Alle. Oli. Ui. Tää eka niinku opastaa mut pois tuolta. Tästä pystyy ostaa Porsche. Oli! After an accident or after leaving the road, it is possible to return to the road quickly. Asema. Keira Bruce. Your destination is 1 mile away. Eli tää niinku opastaa tässä alussa. Tuossa näette vasemmalla, niin siellä on GPS. Tässä on jotain mappia, täällä on tämmösiä tehtäviä. Tuolla on yksi kauppa ja se saattaa olla ainut. Joo. Players, bookmarks, K-location. Eli mä menen tonne. Mä en jaksa nyt ajaa. Eli mä näyttelen, että täällä on tämmöstä. Noin. Otat vaan ja sit mä lähden. Oho! Ai niin, tässä tuli polet perää tosta. Okei, tää ei oo ihan sitä mallia, mitä mä haluaisin. Nyt jotain tää on. No sori. Eli tosta voi olet perään. Missä törmäilet. Ja sieltä tuleekin poliisit. Ne on helppo karistaa. Jos sä menet liian kovaa, niin sun on... At the next intersection, turn right. Turn right. Esim. Tolleen. Sama idea varmaan kuin GTAs. Varmaan uskoisin. Tai no niin. Sama, no niin. Ihan se on. Melkein.
next in Mä oon tottunut pelaa GTA, niin poliisi meni ulos redalta. Ja se... Hei, jälästys hetee! Auta, pois tieltä! Mä sanon, että pistää vähän sakatauolle. Täällä taas kamera heilahti. Jatketaan. Mun pitää kohta lähteä syömään, niin mä ajattelen lopettaa. Tai mulla muutenkin on nälkä. Ja tänään mä teen vasta sit, kun Rassi tulee meille. Tai mun luokse. Mä ajan tästä kotiin, miten se nyt sanotaan. Ja poliisit ei uskalla tulla mun kotiin, se on jännä. Ho. Jos poliisit saa kiinni, niin sä joudut maksaa sakoon. Ja se maksuko on kohta. Mä voin näyttää sen kohta. Ihan just. Ja vielä tähän. Siellä se mun koti onkin. Ja nyt mä pysähyn tähän. Ja sieltä ne tuleekin. Näin. Sitten tällainen. Tää on sit boksilla. Sitten pitää mennä My Games, All Games ja TD eli Test Drive ja tolleen. Bruce! Näin. Sitten tänne voi tulla vetää driftiin. Tälleen. Ja tälleen. Se oli sitten tässä. Nähdään ensi kerran. Moro!